No tervepä terve. Tässä on nyt ihminen jonkin aikaa ollut tässä jo silleen aivan hermorauniona täällä ihan mihinkään keskittymiskyvyttömänä, kun siihen eiliseen postiin, minkä laitoin sinne yhdelle koulutuspäällikölle, niin sieltä tuli nyt vastaus sitten häneltä, että heidän joku tuntiopettaja on minun yhteydessä tänään. Tavalla tai toisella aikana jonakin. Niin tässähän nyt ei sitten ole pystynyt mitään tekemään, kun nyt vaan sitten odottaa, tuleeko postia vai tuleeko soittoa, vai ei voi lähteä mihinkä, koko ajan pitää olla sille valmiina nappaamaan puhelinkouraan, jos vaikka sattuu soimaan ja näin päin pois. Mutta ajattelin sitten kuitenkin, että ajan tappamiseksi ja tekemiseksi jotakin, niin rupesin laittamaan sitä ruokaa, mitä tässä nyt sitten on puhuttu jo pitkään. Ja ajatushan oli käyttää tässä täällä. Täällä on jo avattu. Meinasin ottaa tuon tuosta, että katten, että laitanpa sen tuonne pannulle, vaikka vähän pyörittelen jo valmiiksi noita palasia pannulla, pikkasen jotakin väriä vähän niihin, niin sitten voi sen jälkeen ruveta kasviksia pilkkomaan tai muuta vastaavaa tuossa noin. Ja sitten lueskin, että no mitä ne sitten on laittanut tähän, niin kuin tämä nyt on tämä tämmöinen basilikan makuinen, tämmöinen härkäpapupala, niin sitten kun listaa tuossa katteli, niin siellä sitten mainitaan tuommoinen kuin kurpitsan siemen. Ja tilannehan on niin hauska, että minähän olen allerginen kurpitsan siemenelle. Joten mulla on täällä nyt sitten tämmöinen niin kuin avaamaton köntti, härkäpapu palaa, basilikaa, mausteista, jota me ei voi käyttää. Että jotenkin en niin kuin osannut yhtään ajatella katsoa siellä kaupassa niin kuin listaa tuossa tarkemmin, että voisiko, kun en nyt tiedä, miksi pitäisi olla jotakin siementä tungettu tuommoista nyt tuohon noin sitten, mutta sitä siellä nyt kuitenkin sitten on, joten täällä nyt sitten jollekin on tämmöinen käyttämätön, avaamaton Bean Better härkäpapupala. Basilikan maulla. Anteeksi, saattoi vähän kolahtaa tuohon pöytään. Niin jollekin käytettäväksi. Siis hyvin harvoille millekään ruoka-aineelle olen allerginen. En oikeastaan tietääkseni millekään muulle, paitsi tuo hiivatin kurpitsan siemen. Mitä nyt silloin tällöin sitten aina näköjään nyt tässä viime vuosina yhä niin kuin enenevässä määrin on tungettu joka paikkaan. Erinäisissä leivissä ja sämpylöissä sitä tulee vastaan milloin missäkin sille yhtäkkiä. Joko näet sen tekstinä siellä jossain tai sitten kun oot syönyt, niin huomaat, että no niin, tämäpä nyt ei ollutkaan sitten ihan kaikkein paras vaihtoehto. Eihän se mitään, jos se vaan niin kuin suussa vähän sille kutittaisi tai muuta, mutta kun se tekee semmoisen ikävän oireen, että vetää niin kuin vatsan aivan kipeäksi. Siis ihan kuin olisi joku semmoinen ruokamyrkytysoire tai joku muu vastaava. Niin en nyt sitten käytä häntä. Että kiitos nyt sitten, kuka tätä nyt sitten ikinä valmistaakaan, että miksi tähän on pitänyt tunkea sitä kurpitsan siementä. En ymmärrä. En ymmärrä. No. Päivän ruoka nyt sitten, en tiedä pitäisikö nyt, kaikki muut on nyt sitten niin kuin varattu. Kaikkea löytyy, kookosmaitoa löytyy ja vähän kasvista löytyy ja kaikkea. Että pitäisikö mun sitten vaan korvata, laittaa tuon tilalle, niin ottaa täältä, onhan täällä kaapissa. Nythän tässä on hyvä tilaisuus, kun joku siellä toivoo, että miten olisi semmoinen kuiva-ainekaapin esittely. Niin, otetaanko me semmoinen nyt tähän näin sitten. Voidaan lähteä tuolta ylähyllyltä liikkeelle. Siellähän nyt on kaikenlaista tämmöistä niin kuin tilpehööriä, mutta sitten sieltä löytyy myöskin leppäsavukalaa. Tämä on hyvä, tämä on tämmöinen kotimainen. Tänne on tungettu kaiken maailman jotakin lahna ja särki, no eikö se särkikala kaiketi, mikä se lahnakin ehkä jotakin on, kyllä niin. Tungettu tänne semmosia, vähän niin kuin ihmiset pitää monet niin kuin roskakaloina. Niin tätä käytän usein, laitan piirakkaan. No sit siellä on jotakin ohrasuurimaa, siellä vähän niin kuin uutta ja vanhaa. Täältä löytyy sitten, täältähän me otetaan nyt sitten käyttöön. Me varmaan pistetään yksi kikhernepaketti sinne ainakin. En tiedä, pitäisikö käyttää sitten noita papujakin pois jotenkin tolleen. Noin, sillähän me nyt korvataan sitten noita. Itse asiassa mä, no ei, pois. Vai säästäisinkö nämä, kun sitä hummustakin pitäisi joku päivä tehdä. Mulla on täällä kyllä linssejäkin niin paljon, että ehkä me laitan, pitäisikö mun laittaa, kauhean valinnan vaikeus nyt. Laitanko minä, teenkö minä nyt jonkun tämmöisen kasviskarri tyyppisen sitten, että siihen tulisi
tulisi sekä kikhernettä että kidneypapua, vai tulisiko siihen sitten linssiä kuitenkin jommankumman tilalle? No, ihmetellään sitä tuossa sitten jossain vaiheessa. Mutta sitten täältä löytyy tämmöisiä hätävarajuttuja tai ihan käytössäkin olevia aina silloin tällöin, tai siis sen makaronilaatikon yhteydessäkin tätä vilautta, eli täällä tämmöisiä pastakastikkeita löytyy. Siellä on tosiaan niitä linssejä, riisiä on siellä, tahinia on, sitä menee siihen hummukseen, jos sitä silloin tällöin aina tekee. Oliiviöljyä löytyy, aina löytyy myös varapullo, ettei olku kesken. Ja sitten myöskin kaurahiutaletta on täällä silleen reippaanlaisesti aina, ettei pääse sekään loppumaan. Sitten, oho, näin kauas mennä, onpas ärsyttävä. Siinä sitten alin hylly, sieltä löytyy oikeastaan kaikki puurotarpeet, tuore puurotarpeet. Tosin tuolla takana taitaa olla myös ihan vaan vehnäjauhoja, tuolla on jotain myslijämää, mitä ei ole tullut kyllä ikuisuuksiin syötyyn, mutta ehkä se pitäisi joskus käyttää pois. Siinä on siis kaurahiutaleita, aurinkokukan siemeniä, pellavaa rouhetta ja kaakaojauhetta. Se tuo mukavasti makua sitten aina tuore puuro. Siinä on meikäläiset, nyt tietenkin jos sitten, vai pitäisikö me nyt säästää toi viereinen kaappi vielä, eikä tota kerralla kaikkea? Hoo, näin, koukutetaan katsojia. Juu, ei mennä viereiseen kaappiin vielä, sielläkin on kaikkea kuivaa, mutta tota niin, katsellaan itse sitä vaikka joku toinen kerta. Mutta niin, turhaksi ja huonoksi osoittautui hän, aivan kura tuote, ei ole mistään kotoisin, en voi suositella kellekään. Ainakaan kellekään, kenellä sattuu olemaan kurpitsan siemen allergia. On kyllä meinaa muuten myös pikkasen harvinainen allergia. Ehkä. No, nyt pitäisi ruveta jotain vaan kokkaamaan noista. Palatakseni vielä siihen eiliseen pashaan, mitä söin, niin olihan se eilen, olisi varmaan eilen jo, niin sieltä tuli sitten kommenttia jostain ainakin, että ei se mikään uutuus enää, että siinä on vaan vähän nimi vaihtunut, että jotakin samppania valkosuklaa pashana, se on niin kuin aikaisemmin ollut, nyt se on vaan valkosuklaa passa sitten. Et ei ollut uutuus, oli ihan ok, mutta ei mitään uutta. Että ihan vanhoja juttuja tällä sitten kertoilla. Mutta nyt sitten varmaan tässä jotakin ruokaa ehkä pikkuhiljaa rupeaa laittamaan, niin aika kuluu ja odotellaan sähköpostia tai soittoa tai mikä nyt sitten ikinä olisi tulossakaan. Palaillaan.